Vuosi on 1913 ja Nils astuu maihin SS Västkustenin höyrylaivalta. Alus on 30 metriä pitkä ja monet myrskyt läpikäynyt. Kotona Vaasassa Nilsi odottaa vaimo ja 5 lasta. Koko perhe elää miehen palkalla. Kirkonkello lyö 3, kun Nils lähtee kävelemään kotiin. Samaan aikaan laiva nostaa ankkurin ja lähtee kohti Härnösandia. Nils ei tiedä, että SS Västkusten on vain muutama tunti myöhemmin haaksi rikkoutuva. Iltapäivällä 22. lokakuuta 1913 SS Västkusten nosti ankkurinsa Vaasassa ja aloitti matkansa Härnösandin kautta Sundsvalliin. Lastina oli viljaa, kappaletavaraa sekä 48 hevosta ja nautaa. Laivalla oli miehistön lisäksi vajaat 40 matkustajaa. Merellä myrskysi ja Västkustenin kilpailija, ruotsalaisen varustamon omistama höyrylaiva Carl von Linné jäi satamaan odottamaan parempaa säätä. Kun Västkusten oli jättänyt sisäsaariston taakseen ja siirtynyt avomerelle, sääolosuhteet muuttuivat niin vaikeiksi, että kapteeni päätti palata Rönnskäriin turvaan. Illalla kello 18 laiva sai pohjakosketuksen. Pohjakosketuksen yhteydessä alus alkoi vuotaa ja konehuone täyttyi vedellä. Valtava aalto pyyhkäisi kannen yli ja lastiruuman avoimista luukuista tulvi laivaan yhä enemmän vettä. Rungossa vellova raskas vesilasti sai aluksen kallistumaan ja pian laiva upposi. Vain masto ja savupiippu jäivät näkyviin. Yksi matkustajista, karjakauppias Henriksson Ruotsin Schönvikistä, kiipesi mastoon ja piti siitä tiukasti kiinni. 13 tuntia myöhemmin hänet pelastettiin, kun paikalle saapui höyrylaiva Carl von Linné. Henriksson oli ainoa, joka selvisi katastrofista. Yksi laivassa olleista hevosista ui maihin Ruotsin puolella. Eläin loukkaantui kuitenkin rantakivikossa niin pahasti, että se oli myöhemmin lopetettava. Kertomus SS Västkustenin kohtalosta on poikkeuksellisen hyvin dokumentoitu. Useimmat laivat katosivat haaksirikon myötä jälkiä jättämättä, eikä miehistön perheille osattu kertoa, mitä oli tapahtunut. On sateinen ilta syyskuussa vuonna 1859. Pimeys on laskeutumassa, tuli rätisee takassa ja Signe hämmentää kattilassa puuroa. Mies tulee pian kotiin, hän ajattelee. Anders on ulkona hevosen kanssa kuljettamassa tervatynnyreitä Kristiinan kaupungin kauppasatamaan. Työpäivä on ollut pitkä, mutta pian purjelaiva Fides saadaan lastatuksi. Ja laiva on valmiina lähtemään kohti Englantia. Sitten Anders palaa turvalliseen kalastusveneeseensä. Toinen hyvin dokumentoitu tapaus kertoo Kristiinan kaupunkilaisen parkkilaivan Fidesin kohtalosta. Laiva lähti Pohjanmaalta syksyllä 1859 puutavara- ja tervalastilla. Englannissa Fides sai uuden lastin ja määränpäänä oli Australia. Sinne asti laiva ei kuitenkaan päässyt. Vuonna 1860 toukokuussa alus murskautui kallioihin Kangaroo Islandin edustalla. Turma vaati kapteenin ja 9 miehistön jäsenen hengen, mutta 5 miestä selviytyi ja onnistui pääsemään rantaan. He vaelsivat erämaassa 3 päivää ja löysivät sitten Cape Borden majakan, jossa he saivat majakan vartijalta apua. Tieto Fidesin kohtalosta saapui Kristiinan kaupunkiin pari viikkoa myöhemmin. Työ purjelaivoilla oli kovaa ja vaarallista. Rajummissakin myrskyissä kansimiehistö joutui kiipeämään mastoa pitkin ylös, asettautumaan linkkuveitsen lailla makaamaan raakapuomin yli ja reivaamaan tuulessa piiskaavia raskaita purjeita kaksin käsin. Sellainen vaati rohkeutta, rautaista kuntoa ja hyvää yhteistyökykyä. Kylmyys, kosteus, myrskyt ja joskus jopa jäävuoret tekivät työstä laivalla erityisen raskaan ja vaarallisen. Haaksirikot tapahtuivat yleensä myrskyssä, mutta onnettomuuksia saattoi tapahtua myös siksi, että laivat olivat huonossa kunnossa, huonosti hoidettuja. Jos sattui putoamaan mereen, peli oli melko varmasti pelattu.
Veden varaan joutuneelle saatettiin heittää pelastusrengas, mutta se pikemmin helpotti työtovereiden oloa, kun auttoi mereen joutunutta. Myrskyssä laiva ei voinut kääntyä takaisin pelastamaan mereen huuhtoutunutta.